Paikka vaan juustot sinne. Tuu syömään. Sanoin jo. Hei, syö keittiössä, tuut sä juuri. Noniin. Istu alas, kiltti. Saat sä toi toinen veikku. Hei, noniin. Hei, älä sorki tässä mun kamera. Ei se oo mikään hauska juttu. Tiedätkö mikä meillä on hommana? Tuuppas vähän auttaa. Mä mielellään menisin syömään ulos tän ja söisin yhdellä kertaa, että mun ei tarvitse syödä tätä täältä täyttämässä. Sä voisit antaa mulle sen kameran. No ei kun sulla on se mustikka, en mä usko. Mä oon ravistellut äsken. Se ei ole siinä, tulee niin viru. Mä oon just äsken ravistanut. No niin, nyt se on ihan tällaista vetistä. Eikö ole? Onhan. Ja sit sitä hyvää jää sinne. Lea, hei. Tää menee. Kun mä pyysin, että sä olisit ravistanut sitä. Ja mä, nyt siellä on se paksu juttu siellä.
Mahtuuko se? Kiitos. Perhe on ruokittava kaikissa olosuhteissa.